Suomi on pahasti velkaantunut, eikä talous ole kasvanut juuri lainkaan finanssikriisin jälkeen. Mitä tälle pitäisi tehdä? Verkkouutisten asiakysymys videohaastattelussa entinen elinkeinoministeri Jan Vapaavuori. Jan Vapaavuori, 10 vuotta sitten tulit ulos tällä kirjalla Puoliholtiton Suomi, jossa vertasit Suomen talouden tilaa huonoon kuntoon ajautuneeseen keski-ikäiseen miehen, jolle on kertynyt kiloja, vaivihkaa, kunto rapistunut kohtalokkaasti. Miten tämä mies voi tänä päivänä? Tavallaan aika surullista huomata 10 vuotta, melkein 10 vuotta tuon kirjan kirjoittamisen jälkeen, että oli silloin aika lailla oikeassa. Mä puhun siitä silloin, että kuinka Suomi on tällä tämmöisellä niin kuin salakavalalla näivettymisen tiellä. Että mitään äkkiromahdusta ei tapahdu, mutta koko ajan menee niin kuin pikkasen huonommin, eikä ymmärretä ennen kaikkea taloudellisen niin kuin uudistumisen ja uusiutumisen merkitystä. Ja nyt melkein 10 vuotta jälkeenpäin voi sanoa, että ikävä kyllä toi ennustus osui aika lailla oikeaan. Suomessa tuntuu, että on ollut vaikea tehdä sellaisia isoja päätöksiä. Olit itsekin silloin elinkeinoministerinä tai siinä loppuvuosina tämän kirjan kirjoitit. Mutta jos mennään vielä siihen, miten tämä tilanne on kehittynyt, niin miten vertaisit tätä miestä siihen mieheen? Onko kunto nyt täysin romahtanut? Ei se romahtanut, mutta ollaan tässä pikkasen huonommassa kunnossa. Ja sehän tässä on tavallaan haastavaa tässä meidän talouskehityksessä, että semmoista niin kuin äkkiromahdusta ei tapahdu, koska yleensä äkkiromahduksesta kuitenkin herättää ja silloin ymmärretään, että nyt on tosi kyseessä ja sitten tehdään isoja korjausliikkeitä, vaan että se on tämmöistä pikkuhiljaa tapahtuvaa, vähän niin kuin salakavalaa näimettymistä, että koko ajan ajaudutaan vähän huonompaan kuntoon ja niin kuin ne keski-ikäiset miehetkin, niin sitten ihminen turtuu siihen, se oppii elämään vähän kremppojen ja vaivojen kanssa, vaikkei se niin hauskaa ole, että sen sijaan, että tehtäisiin kun elämäntaparemontti, niin kitkutellaan vaan eteenpäin. No, nyt tarvittaisiin sitten lääkkeitä ja olet itsekin mukana tässä työryhmässä, jota johtaa Varman toimitusjohtaja Risto Murto ja jonka asetti pääministeri Petteri Orpo. Ajatuksena on, että teiltä tulisi uusia ajatuksia Suomen talouskasvun vauhdittamiseksi. Teillä oli viime viikolla ensimmäinen kokous. Mitä voit sen perusteella kertoa? Vakavalla mielellä tehdään. Erittäin hyvällä porukalla, jolla on asiantuntemusta monilta eri elämän alueilta. Minusta tässä on tavallaan kuin kahdesta eri asiasta kysymys. Toisaalta meidän pitää nostaa tämän kasvukysymyksen merkitystä kansallisella agendalla ja sitten toisaalta keksiä myös ihan konkreettisia tekoja, millä päästään siinä eteenpäin. Mutta mä korostaisin myös tätä ihan niin kuin yleistä kysymystä. Me puhutaan ihan liian vähän kasvusta. Et jos me ajatellaan suomalaista talouskeskustelua ja jos se olisi vaikka 10 yksikköä keskustelua, niin ainakin 9 kohdistuu tällä hetkellä valtiontalouden tasapainoon, ehkä 1 sitten tähän kasvuun. Ja se ei ole tämän hallituksen vika, koska näin oli edellisen hallituksen aikana ja sitä edellisen, ehkä sitäkin edellisen aikana. Mutta että meidän pitäisi ehdottomasti tätä niin kuin vinksalleen kääntynyttä yhtälöä ja tasapainoa niin kuin muuttaa toiseen suuntaan. Sillä että me puhuttaisiin kasvusta, ellei nyt yhtä paljon kuin valtiontalouden tasapainosta, ainakin melkein. Ja tämä on oikeasti sillä lailla vakava kysymys, että kun me ollaan puhuttu niin paljon valtiontalouden tasapainosta, niin on syntynyt sellainen kriisitunnelma ja ymmärrys, että asialle pitää tehdä jotain, jonka sitten seurauksena pystytään myös tekemään ehkä vähän rajumpiakin liikkeitä. Mutta kasvupuolella meillä ei ole tällaista ymmärrystä. Meillä ei ole sellaista kriisitietoisuutta, koska me ollaan keskusteltu siitä kansakuntana aivan liian vähän ja jaettu sitä yhteistä ymmärrystä aivan liian heikosti, jolloin ei ole syntynyt sitä ikään kuin kriisitunnelmaa, jonka pohjalta voitaisiin sitten tehdä pikkasen ehkä isompia ratkaisuja, mitä varmaan tässä sitten kuitenkin tarvitaan. No minkälaisia isompia ratkaisuja tarvitaan? No kysymys on tiivistetysti siitä, että Suomesta pitää tehdä houkuttelevampi maa. Suomen pitää olla houkuttelevampi maa tehdä töitä, yrittää, omistaa ja investoida. Ja sitten toisaalta kysymys on siitä, että meidän pitää pystyä keksimään lääkkeitä, joilla tuottavuutta pystytään Suomessa nostamaan. Et kun me verrataan itsemme Ruotsiin ja Tanskaan, jotka on aika luontavia vertailukohtia, ja kun me puhutaan esimerkiksi paljon teollisuudesta, niin ei Ruotsin teollisuustuotanto ole olennaisesti kasvanut suhteessa Suomeen. Mutta sitten palvelusektori ja ennen kaikkea tietointensiivinen palvelusektori on kasvanut, joka suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että tuottavuuskehitys on siellä ollut olennaisesti parempaa kuin Suomessa. Ja tämän tyyppisiä ratkaisuja me pitäisi löytää myös täältä. Ja nehän ei ole mitään hokkuspokkustemppua, eikä ne ole mitään yksittäisiä ihmelääkkeitä, vaan se on hyvin laaja-alaista kasvuagendaa ja sen vakavasti ottamista. Miten paljon te tulette Ruotsiin peilaamaan
Suomea tässä työryhmän työssä ja tuletteko miettimään samantapaisia veroratkaisuja, esimerkiksi perintöveron poista? Pitäisikö se poistaa? En mä osaa tässä vaiheessa tietenkään vielä arvioida sitä, että kuinka paljon otetaan oppia mistäkin, mutta on selvää ja luontevaa ajatella, että meidän kaltaisia pieniä tai keskikokoisia viennistä riippuvaisia avotalouksia Euroopassa, niin kannattaa katsoa tarkkaan, että mitä he ovat tehneet. Ruotsin ohella Tanska on minusta erittäin kiinnostava esimerkki. Tanska on tavallaan ehkä vielä kiinnostavampi sen takia, että se on pienempi kuin Ruotsissa, on sulle sama kokoinen kuin me, mutta ennen kaikkea sen takia, että he olivat aika isoissa talousongelmissa vielä jokun aika sitten ja ovat onnistuneet nousemaan sieltä. Samoin on tehnyt esimerkiksi Irlanti. Että kyllä niitä malleja kannattaa katsoa monestikin suunnasta, mutta sitten, että mikä on sellainen, jonka voi suoraan ottaa meillä käyttöön, niin se on sitten tietenkin monenkin harkinnan paikka. Niin, että tässä aloitettiin puhumalla tästä kirjastasi, ja jossa povasit keski-ikäisen miehen vaivoja ja ongelmia. Teillä on työryhmässä myös tutkija Mika Maliranta, joka vähän julkisuudessa hätkäytti julkaisemalla vastikään kirjan, jossa hän ennusti Suomeen isoakin talouskasvua ja puhui tällaisten kultaisen sukupolven yritysten kaudesta. Oletko yhtä optimistinen? Mä olin 10 vuotta sitten pessimistinen ja ikävä kyllä näin kävi. Nyt pitää toivoa, että Mika Malirannan optimismi tällä hetkellä voittaa. Mutta on hyvä ymmärtää se, että ei se itsestään tapahdu. Että jos tällainen kehityskulku, mitä hän tässä povaa ja ennustaa, mitä me varmasti kaikki toivomme, niin jotta se voisi syntyä, niin kyllä sen eteen pitää paljon töitä tehdä ja ennen kaikkea ottaa nämä kasvukysymykset huomattavan paljon vakavammin. Ja tämä koskee siis koko kansakuntaa, tämä koskee kaikkia puolueita, etujärjestöjä, mediaa ylipäänsä. Asiasta pitää puhua, asiaa pitää tutkia, sitä pitää opiskella, sitä pitää miettiä, synnyttää yhteistä ymmärrystä kasvun välttämättömyydestä, jotta on sitten eväitä tehdä ehkä jotain isompiakin ratkaisuja, jotka sitten toivottavasti vie siihen tulevaisuuteen, mitä Mika Maliranta ennustaa. Niin, teillä on nyt yksi kokous takana ja sanoit, että pitäisi meillä puhua enemmän talouskasvusta tai kasvusta. Oppositio tietysti siitä puhuu paljon, mutta ei ole tullut ehkä konkreettisia ehdotuksia. Uskallatko luvata, että teiltä tulee nyt talvella konkreettisia, isoja, kenties radikaalejakin ehdotuksia hallituksen käyttöön puoliväliriihtä varten? Siinä toimeksiannossa, jonka pääministeri on meille asettanut, pyydetään meitä tekemään konkreettisia esityksiä ja varmasti toimeksianto otetaan vakavasti ja näin tehdään. Silti mä toivoisin, että liian aikaisin ei hypättäisi yksittäisiin temppuihin, yksittäisiin välineisiin, yksittäisiin hankkeisiin tai lainsäädäntöhankkeisiin, vaan että ymmärrettäisiin sitä isompi kuva. Että on se siellä valtiontalouden tasapainottamisenkin puolella, niin ihan oikeasti on olennaisempaa ymmärtää sen merkitys, kuin sitten tehdä yksittäisiä leikkaus- ja säästöpäätöksiä. Kyllä niitä päätöksiä ja niitä sitten, siihen löytyy lista erilaisia päätöksiä, joita voisi tehdä, kunhan meillä olisi ymmärrys sen tärkeydestä ja valmius tehdä ehkä isompiakin päätöksiä. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.